Rauhaa kaikille. Minä aloitan täältä apostolien tekojen 15. luvusta. Apostolien teot alkaa semmoisesta evankeliumin voittokulusta, kuinka pyhä henki rupesi johtamaan työtä ja ihmisiä tuli paljon uskoa ja paljon hyviä ja myönteisiä asioita tapahtui. Mutta sitten tästä apostolien tekojen alusta, 15. luvusta. Juudeasta tuli Antiokiaan eräitä, jotka opettivat veljiä. Ellette ympärileikkauta itseänne niin kuin Mooses on säätänyt, ette voi pelastua. Kun asiasta syntyi riita ja Paavali ja Barnabas väittelivät kiivaasti heitä vastaan, päätettiin, että Paavali ja Barnabas ja muutamat muut menevät tämän riitakysymyksen vuoksi apostolien ja vanhinten luo Jerusalemiin. Raamattu on rehellinen kirja. Me monta kertaa puhutaan asioista vain ne paremmat puolet ja jätetään sellaiset epäkohdat, varsinkin jos se on niin kuin meille edullisempaa. Niin me monesti puhutaan, niin kuin katkesmuksessa sanotaan, että selitämme kaikki parhain päin. Ja siihenhän meidän tietysti periaatteessa pitäisi pyrkiä, että sekin on huono, jos aina puhuu vain negatiivista. Ja muuten sitten, kun nämä meni, tämä riita oli tullut. Niin muuten se oli apostolien aikana. Ne oli pyhiä ja vanhurskaita ja Jumalalle antautuneita ihmisiä. Mutta siellä, missä ihmisiä on, siellä on myöskin aina mielipiteitä. Ja pitääkin näin olla. Saa olla ja tulisi olla semmoinen avoimuus, että jokainen voi sanoa mielipiteensä. Minä olen monesti koittanut sanoa mielipiteitäni ja aina niitä ei ole kuunneltu, mutta olen koittanut myöskin pitää huolen siitä, että jos ei niitä kuunnella, niin minä en sitten, minä olen siitä vapaa, mutta jos jostakin asiasta on jotain mieltä ja jos se tuntuu tärkeältä, niin on hyvä, että sen saa sanoa. Ja seurakunnassakin, jos on tämmöinen vapaus tulisi olla, että saa tuoda esille mielipiteitä. Mutta siellä syntyi riita. Siihen ei tarvitse paljon, että se syntyy. Ja on kaksi mahdollisuutta, kun tulee riita. On, että antaa sen asian olla, tai että puuttua siihen. Joskus on helpompi antaa asian olla, kuin puuttua siihen. Mutta se olisi hyvä, että meillä olisi semmoinen mieli, että me haluttaisiin etsiä ratkaisua. Sillä nimittäin, se on vähän niin kuin syöpä. Jos se saa olla, niin siitä voi tulla parantumaton paha. Mutta mitä aiemmin joku vika huomataan, ja kun siihen puututaan, niin sen parempi, se on pelastukseksi monta kertaa. Joskus mopo voi karata käsistä, että sille ei voi enää mitään tehdä. Kallista vaalithan. Jos joku asia on arvokas, niin me halutaan tehdä kaikkemme, että se säilyisi. Ja jos meillä on tärkeänä suure Herran ja suure lähimmäisin puolison ja seurakuntaan, niin me vaalithan näitä suhteita. Meidän tulisi vaalia niitä kaikin keinoin. Kallista ei kannata myörä halavalla. Pikkuasioiden takia ei kannata näiden suhteiden antaa mennä poikki. Ja siellä oltiin niin viisaita, että haluttiin istua tämän asian kanssa ja nostaa kissa pöydälle. Ja siellä kiivaasti väiteltiin, niin lähetettiin Paavali ja Barnabas ja muutamia muita apostolien luokse, vanhinten luo Jerusalemin. Jos ei sitä asiaa saada niin kuin sovittua siinä pikkupiirissä, niin pitäisi olla varaa kääntyä sitten viisaampien puolelle. Ylpiälle se ei soi ja omapäiselle se ei käy. Mutta jos meillä on nöyryyttä,
niin meillä on sitten varaa kysyä muilta. Ja niin sitten, täällä sanotaan, seurakunta varusti heidät matkalle. He kulkivat Foinikian ja Samarian kautta ja kertoivat pakanoiden kääntymisestä ilahduttaen suuresti kaikkia veljiä. Että ne ei siellä matkalla ollut niin tätä kiukkua täynnä, että ne olisi purkanut sitä joka paikassa, mihin ne meni, vaan ne osas pitää mölyt mahassansa ja puhuivat, kuinka Herra oli tehnyt suuria. Kertoivat pakanoiden kääntymisestä ja puhuvat vasta sitten asioista oikealla foorumilla. Ja kun ne sinnekin meni, niin ei ensimmäiseksi ne ottanut tätä negatiivista asiaa esille. Vaan mitäs ne siellä teki, kun ne meni apostolien luo? He kertoivat, miten Jumala oli ollut heidän kanssaan ja tehnyt suuria tekoja. Ja sitten vasta puhuttiin tästä, että siellä on nyt tullut jotain, johon pitäisi nyt saada ratkaisua. Filippiläiskirjeessä sanotaan sen 3. luvussa. Täällä kehottaa Paavali sopuun näitä filippiläisiä, niin hän sanoo myöskin, hän kertoo ensin siitä, että miten pitäisi mennä niin kuin voittopalkintoa kohti, ei jäädä välille, ja sitten sanoo, ajatelkaamme siis näin, niin monta kuin meitä on täydellistä, jos jossakin kohden ajattelette toisin, Jumala kyllä ilmoittaa teille, kuinka asia on, kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Jumala ilmoittaa, kuinka asia on, kun häneltä kysytään. Hänellä ei ole monia mielipiteitä, vaikka hän ymmärtääkin monenlaisia. Mutta jos me halutaan tietää, saada kuulla, mitä mieltä Jumala on, niin täällä sanotaan, että hän ilmoittaa, kuinka asia on, kunhan vain vaellamme samaa tietä. Roomalaiskirjeessä on sanottu, että mikäli teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien kanssa. Riidoissa on. Kukaan ei riitele yksin. On kaksi osapuolta vähintään. Ja aina se sopuratkaisu ei riipu suinkaan, se ei riipu yhdestä. Vaikka toinen haluaisi rakentavasti olla yhtä, mutta jos toinen ei halua, niin se ei silloin se, joka sitä sopua etsii, niin ei voi muuta kuin jättää Herraa haltuun ja antaa olla, jos joku ei halua sopia. Olkaa yhtä mieltä, niin rakkauden ja rauhan Jumala on oleva teidän kanssanne. Riitasessa kodissa ei lapset eikä kenenkään ole hyvä olla, mutta sovussa Jumalakin haluaisi lastensa elävän sovussa. Ja Jumalan henki viihtyy sovussa. Ja kun siellä apostolit kokoontui tutkihan tätä asiaa, niin ne tuli sitten päätöksen, että tästä kysymyksestä, pitääkö pakanat ympärileikata, niin täällä sanotaan sitten siinä selonteossa, ja apostolien teot 15 ja 28. Pyhä henki, ja me olemme nähneet hyväksi, ettei teidän päällenne ole pantava enempää kuormaa kuin nämä välttämättömät asiat. Karttakaa sellaista, mikä on uhrattu epäjumalille, ja verta ja lihaa, josta veri on laskematta ja haureutta. Jos näitä vältätte, teette oikein. Voikaa hyvin. Niin heidät lähetettiin matkaan Antiokiaan tultuaan. He kutsuivat uskovat koolle ja antoivat kirjeen heille.
Nämä lukivat sen ja iloitsivat saamastaan lohdutuksesta. Siellä eivät olleet paikalla vain nämä apostolit, vaan siellä oli myöskin Pyhä Henki. Pyhä Henkiä me olemme nähneet hyväksi. Ja kun saatiin vastaus Jumalalta, niin nämä, joita se asia koski, saivat lohdutuksen. Iloitsivat siitä vastauksesta, minkä Jumala antoi. Raamatusta on kaikki turha jätetty pois. Mä en ole tullut tätä niin asiaa ajatelleksi, mutta tässä hiljattain kun luin Raamattua, niin huomasin tästä, että tosiaan tästä, että tuon asian tuli riita. Että tälläkin on oma merkityksensä, että se kertoo avoimesti tämmöisetkin asiat. Se lohduttaa meitä, vajavaisia ihmisiä. Että jos opin kiistoja on ollut nyt, niin on niitä ollut ennenkin. Ja jos niistä on voitu ennenkin keskustella, niin kyllä niistä pitäisi voida vieläkin keskustella. Ja että jos riitaa on, niin se voidaan myöskin sopia. Jumala haluaisi meidän elävän sovussa. Mutta ja Raamattu sanoo sananlaskuissa, herkeä vihasta ja heitä kiukku. Älä kiivastu, se on vain pahaksi. Kun mä näitä mietin, mulla tuli mieleen yksi henkilö, joka on jo kuollut. Mutta hänellä oli kahdet kasvot. Hänellä oli kylässä tämmöiset. Täällä oli noita taiteilijoita, noissa saanut piirtää paremmin. Ja sitten kotona pikkulinnut laulo, että hänellä oli kotona toisenlaiset kasvot. Mutta sitten ennen kuin tämä henkilö kuoli, niin hän oli sairaalassa yhtä aikaa vaimonsa kanssa. Ja se tässä jutussa on positiivista, että siellä ehkä hoitajien avustamana tämä pariskunta viettiin samaan huoneeseen ja he sopivat. Mutta ei kannata jättää liian myöhään. Jos tuot lahjaasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin käy ensin sopimassa ja tuu sitten uhraan. Ei niin, että jos sinulla on jotakin vastaan, vaan jos sinä oot vapaa ja tiedät, että toisella on, niin mene sinä, sovi. Ei kannata jättää viime tippaan sitä sopimista, vaan ennen kuin aurinko laskee, tänä päivänä, niin pian kuin mahdollista. Jumala auttako meitä sopun ja yksimielisyyteen, että Herra voisi olla meidän kanssa ja vaikuttaa. Siunausta kaikille.